Mielipide. Osa 1. Mielipiteen kertominen. Esimerkki. Kuuntele kysymys ja vastaus. Kertomuksen lopussa on kysymys sinulle. Kuuntele ja vastaa. Näet, kuinka paljon aikaa sinulla on. Voit kirjoittaa vastauksen myös kommenttikenttään. Moikka! Mitä kuuluu? Ootko viihtynyt uudessa asunnossa? Onko parempi asua omakotitalossa kuin kerrostalossa? Moi! Uusi asunto on kyllä hieno. Se on tilava ja valoisa. Minusta on mukavampi asua omakotitalossa, koska naapurit eivät häiritse, eivätkä meidän lapset häiritse ketään. Oma piha on tosi kiva, mutta vaatii paljon työtä. Omakotitalossa asuminen on aika kallista. Me maksetaan kaikki rempat itse. Mitäs mieltä sä oot? Onks parempi asua kerrostalossa vai omakotitalossa? Voit kirjoittaa vastauksen myös kommenttikenttään.